Terve, me on Jomse ja tuo oli tulvinut kultamonttu. Joutan muuttaa vähän suunnitelmia. Tuonne ei saappaat enää riitä. Niin sen verran reijusti satoi vettä tuossa ilmeisesti viime yönä ja tänä aamuna. Veenpinta noussut aika reijusti. Joutaa vähän pohtimaan uudelleen tätä hommaa. Varmaankin tehdään sillä lailla, että tuolta alta lähdetään kaivaa tonne ja tänne ylöspäin. Siinä on vaan kivikasa tietysti tiellä. Ei oikein ole parempaa vaihtoehtoa nyt tähän hättään tai olla oikein. No sehän voi jatkaa matkaa vielä. No mennään vain jos nousee. Kato tuolta tekki. Noin. Noin, taas lähti menemään. Puoli päivää kohta mennyt ja kokonaan näin iso kuoppa saatu aika, mutta kauhea kasa kiviä taas on. Nuo pari isoakin. Nyt taas alkoi vasta tulla vähän niinku hiekan tapaista aineista tuolla pohjalta. Oho, on vähän lisää käydessä paskana. Näytä sille oikein mitään. Mutta joo. Niin semmonen monttu. Tapa miten nämä isot kivet ja ylipäätään tämä kauhea kivikko tässä ovat, niin kyllä kertoo tämän paikan geologisesta historiasta, että ihan selvä vanha joen pohjahan tämä on, missä on kovasti vesivirran ja puhaltanut kaiken kevyen eteenpäin, jättänyt vain nämä kivet tähän pinnalle. Ruokatunti piettiin ja nyt jatketaan kai hiekan nostoa tästä tuolta. Jo seuraava iso kivi näyttäisi tulemaan sieltä. Vielä pystytään lompakalla vetämään tästä tuon mäkeä pitkin ylös niitä onneksi. Katsotaan mitä me saadaan aikaan. Ollaan tosiaan nyt kaivettu niin tästä tämmönen slice ja tuolla kaikki taustalla nuo kivet mitä näkyy, niin ne on kaikki tullut tästä. Siinä tuonne, no ei tuo koko kasa edes, vaan niin ehkä 3/3 tai puolet tuosta on vaan hiekkaa mitä on tullut tästä ja kello alkaa olla 4:30, niin on tässä koevastaus. Sitten lähdetään tuonne kämpille huili hommiin. Vaskauspaikalla on pikkusen tulvii tämä puro. Hyvä kun saappaat riittää. Just. Vaskauspenkkikin on sen verran jo upelluksesta. Eipä tarvitse minun paljon siinä istuskella. Kastuu muuten liepeet ja kaikki. Mut joo, tuolta tosiaan niin kaivettiin syvintä mahdollista soraa. Ja se on syvintä soraa täältä niinku ojalle päin, joo. Tuosta Rautakurvusta siis. Ja katsotaan mitä siinä on ja sää alkaa mennä koko ajan huonommaksi, vettä alkoi satamaan ihan niinku kunnolla ja niin voi olla, että meillä hommat jää taas tänään kesken. Ei oo säät nyt meidän puolella, mutta joo, vasta tehdään tää koevastaus kuitenkin. Tyhjä. Joo. Mutta ihan hyvin siinä kyllä rautaa. Paljon enemmän kuin viimeksi. Niin. Mut joo. Lähdimme yöksi kieppiin ja siinä aikana tietämättömän joen vedenpinta oli noussut hurjasti seuraavaan aamuun mennessä. Tuossa eilen yöllä satanut vettä kovasti ja tuossa ylityksessä on melko kova virta. Ja minähän urheillisena poikana menin sinne ja lensin nuoriin. Loukkasin käen. Tämä on aivan, ei mitään murtunut, mutta vissiin revähti tuo peukalo. Kaijun naamalleni ja otin käsillä vastaan ja toisen mies saisi tällä vasemmalla kädellä nyt kiinni tätä. Tuohon tuli haava niin kuin näkyy. Ja mustelma toiselle puolelle. Niin tosta ei nyt ole yli menemistä sitten. Jomsapiili näkyy tuolla toisella puolella. Tuolla. Ai hitto kun käy kiviä tuohon käteen. Tässä nyt pohditaan vaihtoehtoja mitä tehdään. Meillä on semmonen vaihtoehto, voi ajaa Saijan kautta tänne. Tai sitten tuossa on silta vähän alempaan, josta pääsee kyllä joen poikki, mutta sieltä tulee kävely. Ai vitsi, tuolla on iso haava näkyy. No niin, tämmönen päätös tehtiin nyt, että mennään tästä Suoltion alemmasta ylityksestä siltaa pitkin. Minun oikein joku vasen käsi on aivan paskana. Tällä ei oikeastaan tee mitään enää. Ei oo puhdistusvoimaa ollenkaan.
Niin, nyt kävellään tästä sitten. Tästä meidän tämmönen reitti. Niin tulee vähän kävelyä, että kyllä tästäkin pääsee tietysti. Ei siinä. Jos ei muuta, niin reissu oli kyllä kokenut nyt kovasti vastoinkäymisiä. Tosiaan minun kädestä oli peukalosta jokin, en enää muista mikä se lääkäri sanoi, kun lopulta pääsin sinne asti, niin sanoi, että se oli melkein mennyt poikki. Niin kuin hyvin venähtänyt tommonen joku jänne. Ja toisessa kädessä oli tosiaan niin pikkurillissä, niin ilmeisesti pieni jonkinnäköinen venäys kans ja sitten peukalossa kohtuu iso haava, että Tämä osa tätä paikkaa, mistä me kuljettiin, oli osa UKK-reittiä. Tässä näkyy näitä vähän etäisyyksiä eri suuntiin. Kävellessämme halki tämän metsän tätä toista puolta Suoltijokea kohti Rautakurra, niin tuo minun vasen käsi niin kipeytyi ihan toden teolla. Se alkoi olla niin kuin vaikea kestää sitä, kun sitä piti jalhalla, että helposti auttoi kummasti, kun nosti sitten ylös. Ja niin, että vähän paine laski sieltä. No niin, sellainen pikku kävely tässä suoritettu, ja mulla itse asiassa täällä tutulla paikkaa pari vuoden takaa, tai no sitten jo 3 vuotta, 4 vuotta, kun me ollaan tässä viimeksi käyty. Tuosta käveltiin silloin ja niin tuonne alas tekemään koemonta. Tuossa ylhäällä nyt niin linkki siihen videoon, voitte katsoa mitä siellä silloin tapahtui. Se oli ralli-englanniksi se video, mutta kyllä siinä tekstitys on silti tämmönen tulvaseikkailu. No niin, löytyi Jomsapilli tätäkin kautta, kun käveli tälleen ympäri. Huhhuh. Mehän muuten just täysin, että ei sillä ole mitään väliä, vaikka se joen vesi laski siltaan, niin me silti voi mennä yli siitä, kun se auto on nyt tuolla. Joo, minä luulen, että tästä kun se on helposti tätä tietä käydä. Niin no joo, se on kyllä totta. No katsotaan sitten iltapäivästä miten mennään. Präm. Kyllä hörähti. No niin, tästä päästiin tähän Rautakurran pysäkille ja mulla on käsi niin kipiä, että täällä ylhäällä piettää, niin sitten siihen särkee vähemmän, mutta jos mä lasken, niin se alkaa särkee jonnekin tuonne puolen väliin peukalosta. Peukalo ja kyynärpään väliin puolen väliin. Tuo on aivan, en mä tiedä näkyykö se tuossa kameralla, mutta tuo on aivan pingottunut ja turvannut tuo peukalon tyvi. Se varmaan vähän venähti. Ei ole mitään rikki ole varmaan, niin ei poikki tai murtunut, mutta voin sanoa, että kyllä hyvin jomolta. Ja mistä tietää, että tämä on tosi juttu? No siitä, kun se ei tullut filmille se molskaus. Ei näitä kannata huviksensa filmailla. Joo, kyllä on. Hellä on. En mä tiedä, kyllä se vähän näyttää ehkä turvannolta tuossa kamerallakin. Joo, hän tähän koneen vähän aikaa käyvän. Tarvitsi tuota kantaa mitään vai lähdekö kävelee? Ei kai. Joo, täällä me piettelen tulta tämän kipeän käteni kanssa. Ja tossa vähän lämmittelen, tai yritin piettää tulta ja vähän kuivotella minun vaatteita, kun me kastuin. Eihän tuossa, kun koko ajan tihkuttaa vettä. Ja Majaniemi ja Arto on jossakin tuolla mettässä nyt. Pumppua kai vissiin koe käyttävät tai asentavat tai jotain. Minä en oikein tiedä mitä ne tekee. Minusta ei ole mitään apua. Tämä käsi ei mitään puhdistusvoimaa ja ai hitto, mä saa kameraakaan piettyä sille. Kokeilas näin. Ja tässä kädessä niin haava peukalossa, joka just tuossa sisäpuolella, niin ei pysty siihen, sitäkään oikein käyttää. Nämä 2 sormea on lähinnä nyt pelissä mukana. Juuri mikään muu ei toimi. Yksi reissun suurimpia henkisiä kasvunpaikkoja oli niin sanottujen voimaäänien löytyminen. Ja tällaisessa tarkoitetaan, kun lapiojen tai sirillä kiviä, niin päästetään mitä kovempi huudahdus aina. Mitä voimaantumista? Joo.
Joo, lähdettiin pois tuosta Rautokulta. Vähän lyhkäisempi päivä. Siellä on nyt kuitenkin pumppuja kasa odottaa. Huomenna pikasti rännit vaan kasa. Ai hitto, ne rännit olisi kyllä ollut hyvä tänään laittaa kanssa. Niinpä jätimme tämän murheellisen päivän vähän taakse hieman ennenaikaisesti ja lähdimme Rautakurulta ajelemaan takaisin kohti Kieppiä tai oikeastaan Suoltien ylitystä taas. Mr. Majaniemi oli päättänyt kuitenkin ottaa pienet ennakkolevut jo tuolla ministeriosastolla. Ja joo, tässä tuli takas tähän Suoltin ylitykselle, mutta siinä oli vaan vesi noussut entisestään, niin jätetään taas Mitsubishi tuohon. Tai siis Jomsa piili siihen ja lähdetään kävelemään taas toiselle ylitykselle. Mutta joo, tää oli tämmönen vähän huonompi onninen päivä, että mä sais kameran vettyä. Näytän tää kipeä peukalo. Näyttää nyt teki peukalot johonkin suuntaan. Tilalkaa niitä kanavia. Painakaa nappeja ja kommentoikaa kaikkea sitä. Ei siinä mitään. Katsellaan.